mahtava joukko kasassa nuoria. Me on saatu itse olla niitä valitsemassa, mutta ne on aloittamassa siinä iässä, jossa käytännössä kukaan ei aloita tämmöistä lajia. I think I don't like the winter because I don't free my teeth. Meillä on teoria taustalla olemassa, 10 000 tuntia tarvitaan niin excellenssin rakentamiseen ja Pekingin olympialaisia, jos me käytetään kaikki aika maksimaalisesti, niin meillä on ehkä 7 000 tuntia aikaa. Can't move, so we need to take her to the doctor today. Meille tuli kansainvälisiä ihan merkittäviä, menestyviä valmentajia, jotka kertoo niin meille, että hei, että mitä tässä on tapahtumassa, että te rikotte nykyisen ymmärryksen kehittymisen nopeudesta. Että onko tämä niin oikeasti totta, että nämä on niin 1,5 vuotta harrastanut.